Joo, kiitos. Пойдем, давай, Сашка, пока-пока. Покушаешь, домой тебя ждем. Окей, kiitos. Joo, kiitos. Moi moi. Kiitos. Hei, tässä lyhyt-elokuvassa nautamme oteita videosta, joka on kuvattu lauantaikoulupäivä koulussa, jossa poikamme Alexander opiskelee. Little moment, so. Hyvää huomenta kaikille. Ja lähdetään nyt tuonne saliin, missä on meidän juhla. Eli voit käydä laittaa kengät jalkaan ja tehdä jono tuohon käytävään, niin mä ohjastan meidät perille. Ja sen jälkeen tullaan takaisin tähän luokkaan ja jatketaan meidän koulupäivää. Se on
huomenta ja tervetuloa kaikille. Morning to everybody and welcome. Ja nähtiin hienoja esityksiä tuolla salissa äsken ja meidänkin luokka oli siellä mukana videoesityksessä ja sitten siellä lauluesityksessä. Ja nyt me jatketaan koulupäivää. Tehdään meidän aamupiiri. Eli we are making our morning circle, so you see what we are doing here at school. Eli siitä aamupiiristä me aloitetaan aina meidän koulupäiväoppilaiden kanssa ja katsotaan vähän, keitä on paikalla ja minkälainen sää ja vuoden aika. Ei, Muhammad on tänään poissa, hän ei päässyt tulemaan. Kuuluu meidän luokkaan. Alexander. Harmaa. Joo, harmaallisen väri. Kiitos. Joo, harmaa oli Aleksanderin väri. Ja sitten Tuve. Selvä. Tuo. Lila. Joo. Joo. Kyllä. Liila on Tuuven väri. Sitten jos me katsotaan, montako oppilasta? 5. Joo, 5 paikalla. Lasketaan vielä. 1, 2, 3, 4, 5 oppilasta. Kyllä, joo. Niin äiti ja iskä. Ja sitten Alexander, teiltä on mukana Andri. joo, äiti ja isä myös. Ja sitten Tuve, ketä sulla on mukana? Johanna. Ja Juha. Äidin äiti ja äidin äidin puoliso. Mumma. Joo. Sano sun nimi. Sanoitko sä sun nimen? Sä nyt suostu sanomaan. Oliko Ursula? Tuve sisko. Joo, hyvä. Ja kaikki varmaan tietää, että mä olen Minna. Ja sitten meillä on täällä ohjaajia. Hadir. Karina. Selvä. Nyt vähän tiedetään toistemme nimiä. Sen jälkeen me vähän lauletaan. Siinä musiikinmerkki. Musiikkimerkki. Ja sitten meillä on kuvaaman aitoa. Aika budem делать. Тебя и его. Sitten me mennään syömään. Okei. Joo. Mitä tämä on? Okei. Broileri kyskaus. Опять? Tänään. Ja tytöt. Ruoan jälkeen lähdetään sitten kotiin. Nyt mennään kotiin. 6. Joo, mennään meille. 6. 6. Entä tämä on 3? Sitten sä voit viedä sun päiväjärjestyksen ja laittaa sen sinne seinälle. Ja tänään laitatko lauantai? Aamupiirimerkin pois, ne me ollaan jo tehty.
Ai, huomenna on. Ja eilen oli. Suomalainen metsä eläinten on, kotikullan kallis, korvaamaton. Meillä on karhu, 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 Suomalainen metsä eläinten on, kotikullan kallis, korvaamaton. Meillä on hirvi, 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 Suomalainen metsä eläinten on, kotikullan kallis, korvaamaton. Meillä on kettu, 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 Suomalainen metsä eläinten on, kotikullan kallis, korvaamaton. Meillä on orava, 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 Suomalainen metsä eläinten on, kotikullan kallis, korvaamaton. Meillä on tikka, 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 Suomalainen metsä eläinten on, kotikullan kallis, korvaamaton. Meillä on jänis, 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 Suomalainen metsä eläinten on, kotikullan kallis, korvaamaton. Quarter to 12. Well, I'm hungry. You're hungry. Oh, but you know what? Parents doesn't eat here. They eat just students. And of course, yeah, Majid. Yeah, you're hungry. Yeah, there is some places you can buy food. You can buy some coffee, some mehu, something like that. Yeah, this is just for personnel. Food for personnel, of course, for the students, not for. Thank you.
Muskle. Joo. Bow. Ruskea, brown. Joo. Mikäs meidän toinen väri on? Muskla. Joo. Musta, black, viitataan musta. Ja sitten täällä on hiukan tuommoista vaaleamman ruskeaa, niin se viitataan vaalean ruskea. I like Ja täällä on sitten maaleja, mä laitan tuonne kuppeihin. Mitä tarvitset kun maalaat? It's a brush. It's a brush, eli siven. Kyllä, tällaiset tarvitset kun maalaat. Sitten Kouluvierailun aikana kaikilla vanhemmilla oli mahdollisuus tutustua opetusmenetelmiin yhdessä Turun kouluista. Tänä päivänä järjestettiin opiskelijoiden musiikkiesityksiä ja luokkatoimintaa, johon osallistuivat oppilaiden vanhemmat. Toisesta maasta Suomen tulkena perheenä meillä on tärkeää ymmärtää, missä ilmapiirissä meidän poika opiskelee. Vietettyämme useita tuntia koulussa, olimme tyytyväisiä opetusmenetelmiin ja tyyliin. Pidettiin erityisesti siitä, että itse opetusprosessi tapahtui rauhallisessa ympäristössä, mikä vähentää opiskelijoiden stressitasoa. voi valita, ei väliin saa itse päättää. Joo, joo. Tai mustaa. Voi pestä käsiä tuolla sitten. Еще 2 ушки надо дорисовать. Выглядит как глаза у лягушки. Но когда мы вырежем и наклеим, будет все похоже на ушки, да? Это очень плохо. Плохо? Прям очень плохо, да? Ты сможешь свои. Сейчас. Я вот так сделаю, чтобы тебе легче вырезать было, да? Вот это надо будет вокруг тут вырезать. Вот так. И сейчас еще запах от этого. Как его? Туши. Здесь. Вот. Для одного медведя. Маркер вот от маркера. Ну давай, с чего начнешь резать? Нос. Вот. Давай с носа. Нет, надо усы. По кругу надо, чтобы внутри было. Tarvitsetko liima? Lima. Ehkä vielä ei, koska ei ole. Ei vielä kuiva, joo, totta. Уже для одного есть ушки, сейчас другой медведь ушек. Что? Вот так. Ого, ну очень маленький. Слушай, не приклеим мы его.
Мы как едем. Я хотела, чтобы ты весь этот. Ну давай вырежь еще один нарисуем. Это очень малюсенький. Уши. Вот. Вот. Ага. Уши. Kiitos.